Inspiradiosta oikein hyvää päivää. Erikoistehosten mies Kytömäki. Hei, tänään jälleen kerran ystäväni Halmettojan Jaakon kanssa pääsimme haastattelemaan erittäin mielenkiintoista ja inspiroivaa henkilöä Iimana Helsingin takaa, eli Paula Suhosta. Ja mulle itselle jäi kyllä tosi kiva fiilis. Oli positiivisella tavalla hyvin ehkä erilaista matskua kuin yleensä. Joo, me ollaan nyt näiden daamien kanssa päästy mun mielestä hyvin pintaa syvemmälle tuohon tunnemaailmaan. Ja tänään puhuttiin paljon rakkaudesta ja unelmista, oman polun seuraamisesta ja teemoista, mitkä varmasti koskettaa meitä kaikkia. Eli hyvää inspistä tässä jaksossa. Mitä muuta, Tuomas? Tuolta näyttää, kun tuonne iTunesiin appsikauppaan meet, sieltä subscribeat itsellesi. Inspiradio-logo on tossa noin ja varmasti onnistuu myös kätevästi Android-puolella. Ja tietysti juuri silloin, kun parhaiten sulle sopii, pääset kuuntelemaan. Ohjat löytyy inspiradio.podcast.com tai inspirad.io nettisivulta, joten ei muuta kuin sinne. Ja käydäs katsoa vähän, minkä tyyppistä settiä oli meillä Suose Paulan kanssa. Aika monta sanaa minuutista. Uskomaton. Loistavaa. Onko synylistat, onko se vähän sama kuin aarrekartta, tiedätkö tämmöistä termiä? No joo, mutta sitten, mikä se nyt on se toinen lista, miksi tämä sanotaan? Bucket listi. Niin, joo, niin. Mutta mulla oli tähän justensa niin kuin se, että kun jengi sanoi, että niillä on bucket lista ja sitten mä kutsun sitä samaista to-do-listaksi. Eli okay. Koska siis bucket listi voi olla periaatteessa vaan sellainen, että sä niin kuin nimenomaan haaveilet, että näitä mä haluaisin tehdä. Mutta sitten se ero on siinä, että mulle se on nimenomaan to-do-lista, okay. Eli siis, että mä haluankin tehdä niistä vaan sellaisen asian, että okei, että sitten mä laitan ne johonkin järjestykseen, että missä järjestyksessä niitä nyt rupeaa niin kuin sitten tekemään. Niin. Mutta nimenomaan ne pitää olla sellaisia, että ne saa vedettyä siitä listasta niin kuin yli. Mitä sulla on siellä listalla tällä hetkellä niin päällimmäisenä? Päällimmäisenä. Opiskele lääkäriksi, opiskele eläinlääkäriksi. No joo, mutta siis...